No niin, ja muista kerran kaikille, ja tervetuloa uuden videon pariin, ja tässä videossa me tulemme jälleen kerran pelaamaan EFC:tä, ja tänään mulla on jälleen kerran paketin avausta, ja itse asiassa aika samanlaisetkin paketit kuin viimeksi, paitsi vähän enemmän, nimittäin tänään meillä on, olisiko ollut 7, 8, 10 vai jopa 8, ja sitten 3, 8, 10, sekä myöskin tommonen hyvä player pikki, joten ihan jees juttuja tosiaan tänään. Ja joo, no lähdetään suoraan liikkeelle tästä 92 plus PTG, Maker Mark, Team of the Tournament ja Footies. Tänään ei tule gameplaytä ihan vaan sen takia, koska mä kuvan tätä aika silleen viiveellä, joten ei ole aikaa siihen. Joten joo. Lähdetään liikkeelle tosiaan tästä Stat Reveal paketista, Player Pickistä. Tosiaan täältä tosiaan saa Battle Glory, Maker Mark, Team of the Tournament, Footies, ja äsken sanoin jo, mutta kuitenkin sanoin uudestaan ihan vaan, että tulee kaikille selkeäksi, ja tosiaan ei hero-ikoneita, tai heroja, eikä ikoneita, mutta joo. Lähdetään liikkeelle, näin ei kuitenkaan niin erikoisia, niin ei käytä ihan vuosia tähän aikaan, mutta yleensä näin kyllä menee kyllä jonkin verran aikaa, koska vaan menee. Okei, lähdetään liikkeelle. Okei, 75 physicality ja 99 stamina kuitenkin ja 82 aggression, 60 strength, 85 jumping. Ihan jees näyttää tällä hetkellä. 77 defending, ok, ei kerro mulle yhtään mitään. Ok, dribbling, okei. Okay. Passingkin on ok, okei. Okay. Annapa tää vähän parempaa. 90 shooting, okei, okay, ei kiinnosta. 99 pace. Chalevski, okei. Ei tosiaankaan mikään niinku maailmaa mullistava kortti. No, ei todellakaan. No niin, seuraavaa, let's go. Maalivahti. En mä tiedä kuka tää on, mutta joku maalivahti. Taas Courtois. Tää on tullut joku 4 kertaa. Hyvä kortti, mutta en mä jaksa näitä lisää. Okei. No ei kyllä aika nopea. No, mä sanoin, että ei käytä tähän liikaa aikaa ja ei näköjään käytetäkään, kun tässä on mennyt joku minuutti. No kerrankin näin, että näissä ei mene ihan vuosia. Mua pitäkään aikaa ärsyttää, kun mä oon ihan liikaa puhunut. Mä oon vasta jälkikäteen, että meni puoli tuntia siihen, että mä katsoin yhden pelaajan, mutta joo, no kuitenkin. Okei, 93 physicality, 99 jumping, 99 stamina, 96 strength, 90 aggression, ihan jees. 99 defending, okei, okay, ei kerro vielä mitään. 90 dribbling, okei. Okay. Tää ei näytä kyllä mitään maailman erikoisemmalta, joten joo, Stanisic, en ole koskaan kuullutkaan, mutta joo, no, aika huono, no ei ainakaan tosiaan käytti ihan liikaa aikaa, Courtoisia ei voida ottaa, koska se on already owned, otetaan Stanisic, itse se oli ainoa, ketä ei ollut vielä, niin kuin, mitä ei vielä omistettu, mutta tosiaan joo, paketeissa tänään löytyy, no, on tämmöisiä vähän huonompia paketteja, mutta tosiaan 7 vai oliko se nyt 8, mä en muista kumpi, 80 ja sitten 80 ja sitten 80 on 3 kappaletta, joita on ihan jees. Jees juttuja tosiaan. Lähdetään liikkeelle Small Gold Players paketista. Siellä ei tuu mitään se kummosempaa. Se erikoiskoidetti, niin skibadaan vaan sinne. Joo, ei mitään kummosta. Skippiä. Okei. Tosiaan joo, mä kuvaan tätä, kello on 10:05. Siis samana päivänä, kun tää video tulee julki, niin sen takia vähän tämmöstä. En mä niinku kuitenkaan ihan vuosia, en nyt kiire kuitenkaan, mutta eikä mikään kiire, kun mä voin julkaista video vaikka 8, mutta mä tykkään vaan ennen 6 asiaa, jees, mutta ei se nyt loppujen lopuksi pitää väliä, mutta kuitenkin. Joo, mä ajattelin, mä olisin säästänyt pidempään, mä en oikein keksinyt mitään muuta videoideaa. Huomenna varmaan tulee taas joku maantietoon liittyen tommonen, mulla on yksi ainakin videoidea mielessä, niin semmonen tulee varmaan huomenna. Mulla on tosiaan silleen, että mulla on niinku kouluna keskiviikkona silleen 4, että mun pitää aina joka keskiviikoksi tehdä niinku video ennen, koska mä en todella ehdi silloin tehdä mitään videota. Varsinkaan jos se on vähän pidempi. Tämmösen mä ehin, mutta tämmösen pidemmän videon, niin en ehdi luultavimmin. Niin ne pitää aina tehdä etukäteen, mutta joo, no. Olis pitänyt tehdä myöskin tää vähän etukäteen, eikä tunnen kiire, mutta no joo, unohdin, siis oikeesti kokonaan vaan unohdin, että mun tätä tänään video. Mut joo. 82x2, ei sille, että nää on mitenkään hirveän rankkoja tähän siitä kyse, mutta, se vaan, että mä unohdin tehdä. Mulla on myös uusi tuoli, koska mun vanha meni ihan
ihan rikki, joten tota, oli ehkä aikakin ostaa uusi. Ei maksanut paljon, kun satasen maksu. Joo, se oli tosiaan 7 8x10, joo, koska joo. Ai se tulee joku, ei mutta joku Road to the Knockouts tyyppinen. Kai. Eikö muuten oo, eikö muuten oo. Ihan varma, ei oo, okei. Diakite. Onko tästä Future Stars? Diakite siis. Joo, Future Stars taisi olla. Minutkaas mä nopea laitan hän Footbin jutun tuolle taustalle, koska miksi ei. Noin. Ihan vaan tuossa tulee jotain pelaajia, mitä halutaan katsoa Footbinista, niin voi sen sitten katsoa. Ja tosiaan 7-8-10. Mä tykkään ne tavatellakin erikoisilla tavoilla tai niinku twisteillä, koska ne on hauskoja, niin tehdään ekana 2 euron kolikko, koska raha antaa rahaa, eikö niin? 2 euroa menee vähän niin kuin pelin sisälle, mä saan hyvää. No sieltä tulee totsi, niistä mä oon aina tyytyväinen, koska niitä tosiaan pystyy pistämään SBC-ihin. Tupla volkautta ja tupla totsit itse asiassa, joten kaksi pelaajaa, jotka menee sitten seuraavaan kanssa 4x10-8x5x10 molempiin. Schülleri, 95 rating, mutta ei kyllä maksa tota mitään erikoista. Sitten Politano ja Mead. 0 duplikeittiä, joka on mut aika yllättävää, koska tämä ei hirveän, koska mä tein kaikenlaisia SBC:itä ja muita, niin niihin kyllä meni pelaaja noita kaikista huonompia, niin ei kyllä ehkä jopa yllätyskään. Okei, sitten seuraava paketti. Avataan se... Mulla on enää samat, mutta en mä keksi oikein pitää uuttakaan. Avataan tämän nenällä. Se on aina hyvä. Nenä paketti on oikeesti oikein hyvä aina, paitsi nyt näköjään ei muuta Conference League. Onks tää? En mä tiedä. Katsotaan. Haluan nähdä, mikä se kortti on. Niin, Winter Wildcard. Siinä on se skipata. Se ei ole mitenkään milläkään chanceillä voi olla hyvä kortti. Ei todellakaan. No joo. Okei, sitten tosiaan vielä muutama 8x10. Nyt on se kyllä saanut jonkun otsikon arvoisen niin kuin pelaajan. Semmoisen, niin kuin, mistä voisi edes mainita otsikossa. Mä en jaksa niitä samoja otsikoita, koska ne kuulostaa, että ne olisi koko ajan sama video, mutta tietenkin varmaan nimensä, jos mä en oikeasti... Ai mä tiedän, mitä mä teen. Otan uudestaan 2 eurokolikolla. Onko niin kuin, tupla twisti, voiko se antaa jotain hyvää? Tuplasti. Okei, Suomi. Mitä? Kuka tää on? Onko se Litmane? Jari Litmane, tästä voi olla tyytyväinen, come on. Jari, Litmanen, come on. Ja alla löytyy vielä Drewer. Joo. Mutta Litmasesta voi olla tyytyväinen. Sain maailman parhaan pelaajan paketista. Se on ottanut otsikko, no en oikeasti, mutta kuitenkin. Saatiin Litmanen. Päivän hype-arvoisin pelaaja. Okei, avataan sitten seuraavaksi Monsuuni-paketilla, valkoinen Monsuuni. Ei ole sponsoroitu, enkään, oispa. Ja taas jälleen kerran totsia. Totsia ei voi olla liikaa, vai voiko, en tiedä. Onko se 2 totsia taas? Taitaa muuten oikeasti olla. On. 2 totsia taas. Ja josta kumpikaan ei ole, mä veikkaan, että siellä ei kyllä ole mitään hyviä totsia. Ei vaikka ole, niin, mä en tiedä sitten mikä olisi hyvä totsi. No ensimmäinen totsi-duplikeetti, se nyt menee discardilla, koska niitä saa niin näköjään nyt tällä hetkellä ihan liikaa. Ennen ei saanut, mutta nyt saa. Joka on oikeastaan ihan hyvä juttu, koska mähän on ärsyttänyt, kun niitä on niin vaikea ollut saada, mutta nyt kun niitä tulee, niin sitten antakaa vaan. Niitä voi nyt mahdollisimman paljon, niin oikein jees, koska sitten mä saan niin kuin, enemmän kontenttia tietenkin videoille, joka on ihan jees aina. Joku erikois, avataan, en mä tiedä, en mä keksinyt mitään erikoista twistitapaa. Ja jälleen kerran, ei muuten ole totsi, ei muuten... Eiku, voisiko tää olla Moments-kortti? On itse asiassa, no totsi ja Moments-totsi, mutta se mikä väri sieltä näkyy, niin se oli Moments-totsin värit. Joo, no 2 totsia taas, mitä voi pistää SBC-ihin, mutta ei mitään semmoista, missä mä nyt voisi olla hirveä haippi. Niinku silleen, yes, come on, yes. Ei semmoista tuu, anna sitten oikeesti, please. Mä en oo saanut mitään erikoisia futisseja vielä, joten voisitko antaa yhden hyvän futissin, vaikka jonkun, en tiedä mitä siellä on, mutta on joku hyvä. Semmoinen ei tarvitse olla ihan maailmankalleen. Semmoinen ihan jees. Mennään paketilla jälleen kerran. Ja taas totsi. Chile ST, no ei mua kiinnosta, mutta jos se taustalta löytyy joku hyvä kortti. Aha, joo, Sanchez. Mutta alta, mikä totsi siellä on, en mä tiedä, onko siellä. Pitäisikö vaan alkaa skippaakin näitä totsiakin. Et siellä ei varmaan ole ketään hyvää. Ja toikö duplikeetti taita? Ehkä. Ei muuten ehkä ole. Oli. Mut niin, ehkä pitäisi alkaa skippaa näitä totsia, koska... Ne selkeästi on mitenkään niinku
kauhean erikoisia kuitenkaan. Ehkä. Mä en tiedä, mitä sanoin ihan tarkkaan, mutta joo. Okei, nyt tulee outo. Avataan näppäimellä. Ottaa näppäimistä näppäimellä yksi. Tosta. Noni, katsotaan mitä tulee. Ja jälleen kerran totsi. Ehkä pitäisi vaan oikeasti kipataan se vaan. Ei sieltä kuitenkaan tule mitään erikoista. Joo, joo. Ja, no, totsi duplikeetti jälleen kerran. Toinen jo. Pari viikkoa sitten en olisi ikinä saanut duplikeetti totsia, koska niitä tarvittiin koko ajan. Okei, totta. Nyt on vielä tää vielä isommat kalat, eli 8-10, tosiaan 3 kipaletta. Ei ota milläkään erikoisella tavalla mitään. Ehkä se antaa hyvää tuulia, että me ei ota milläkään erikoisella tavalla. Oikeesti, mä skippaan totsit. Ihan sama, koska totsit ei ole hyviä. Eikä alta löydy mitään erikoista. Santos, joo. No, 3 totsia, mutta totta, kuten sanoinkin, niin... No, nyt mä tosiaan ainakin saan kontentia näin videolle, mutta ne totsit ei ole niinku... Silleen niinku... Miten muuten erikoisia muuten kuin, että niitä voisi pistää SBC. Ne ei ole kalliita, ne ei ole hyviä kortteja tässä vaiheessa enää, ja mitään. Joo, no, avataan. Okei, avataan ihan, no, ei tarvitse koko ajan mihinkään twisteillä, ja okei, anna vaan totseja, mutta voitko antaa joku muu vielä? Niin kuin jonkun, mistä voisi olla vähän iloinen. Niin kuin joku tyyliin, no joku futiisi. Anna edes futiisi, ei tarvitse olla hyvä futiisi, anna vaan futiisi. Ei tarvitse olla mikään miljoonan maksava futis, ei tarvitse olla mikään futis-ikoni, ei tarvitse olla mikään kova futis. Mikä ikinä, mutta anna vaan joku, mistä palaa siellä. Hei, kato, futis. Tällainen pinkki väri vaan sieltä taustalle, please. Yksi semmoinen. Se on aina, mitä mä pyydän. It's all I ask for, please. Otan se. Noin. Nyt, please. Ei. No, viime viikolla mä valitin, että totseja tulee liian vähän, ja nyt mä valitan, että totseja tulee liian paljon. Okei, niitä ei voi tulla liian paljon, mutta niitä voi myös sille... Voisi antaa jotain muutakin, siis niin kuin jotain, no, jotain hyviä. Joka maksaa, jolla on jotain hintaa. Näillä ei ole hintaa. Mutta näillä on vain käyttöä, mutta ei... Miksi se näyttää? 3 miljoonan Cruyffi, mutta miksi se näyttää totsut ennen Cruyffia? Miksi se? Tässä vaiheessa 3 miljoonaa, siis mitä? Come on, mitä? Okei. Okay. Okei. Okay. No, nyt se antoi oikeasti jotain hyvää. Se oikeasti antoi jotain hyvää. Johan Cruyff. Mitä hemmettiä? Tupla viidentää high low. Okei. Anna vaan. Mitä? 3 miljoonan Cruyffi. Mä en tein kuitenkaan aika kova haippi kuitenkin. Ai. Kiitos tästä. No nyt se sit antoi sen, mitä mä pyysin. Jotain, mistä voi ottaa jotain haippia. Se menee ehdottomasti Apeli Pelen tilalle. Voiko se muuten se varmaan pystyy pelaamaan vain STtä? Joo, pystyy. Se on parempi kortti kuitenkin, mutta saisinkohan mä tota... Mä muuten itse asiassa saisin jopa tämän aperipelen pois, että mä saan ton kolomuonin, koska kolomuoni... Mä en kyllä oikeastaan käsitä. Ai että, miten kova juttu. Mut niinku jos otetaan joku... Nissan... Olisiko tää just? Olisiko itse asiassa just tämä? Tää pystyy muuten pelaamaan LM:ää. No teoria siis esimerkiksi tää toimii. Tämä esimerkiksi toimisi, koska toi... Okei, tää jostain sit bugaa vähän. Tää on räjähtänyt kokonaan toi. Miks toi... Okei, nyt se toimii. No niin. Niin tota... toi pelaa tosiaan pystyy pelaamaan RM:ää. Niin esimerkiksi tää toimisi. Chemistry. Ei toi toimikaan, koska... Niin tää ei pysty pelaamaan. Mites tää... Miten me saadaan sitä tehtyä? Miten... Tää pystyy pelaamaan näin. Eiku niin, no joo, mä nyt yritin jotain hirveen hienoa, mutta näin. Noin, nyt on jättää yrit kemistit. Mut... siis, mitä? Okei, kiitos. Siis mä muistan joku FIFA, voisko FIFA 21 vai FIFA 22. Mä sain Cruyffin 2 kertaa. Cruyff jatkuu vielä tiimissä. Come on, nice. Ei saakeli.
Laitas täällä vielä, kun mä en unohda, niin laitan täällä joku chemistry style, koska miksipäs ei. Silloin on pace ja passing ja haluttais lisää. Pace ja passing, eli onko se sitten... Pace ja passing, pace ja passing. Missä on pace ja passing catalyst? Laitan katalisti. Se parantaa passingin täysille, eikö niin? About, itse asiassa joo. Pistää täysille ja pace pistää myös täysille. Nice. No, kyllä. Nyt se antoi jotain mainitsemisarvosta, mistä saa ehdottomasti nimen tuonne otsikkoon. Se on ihan taattu. Mitä hemmettiä? Mutta ennen kuin me lopetetaan, koska onko täällä tullut mitään erikoisia pelaaja-SBC:itä? Onko täällä tullut? Mä en nyt oikeasti tiedä. Ei kai. Onko? En ole varma. Onko tää tullut uutena? No ei tää musta kiinnosta. Raul Jimenez ei hirveästi kiinnosta, mutta joku kommentoi tuolla jossain videossa, että Peter Crouchin kannattaa tehdä, se on tosi hauska kortti. No tällä hetkellä mulla ei enää ole tarvetta siihen, kun mä saatiin toi Crouch. Olisin muuten voinut pistää ton kolmoonin tilalle. Ei kolmooni pelaa vielä siellä, mutta eri positioinnissa kuin nykyään. Niin. Joten ei ole varmaan silleen enää tarvetta, mutta enkä mä ehkä... No voin mä kuitenkin kokeilla, ei sit haittaa, mutta katsotaan. Ei ainakaan tuu päätiimi, se on ihan varma. Custom Tacticsit käydään pistää se kuntoon myöskin, että mä en unohda sitä, koska nyt kun tää on tuoreena muissa, niin on helppo muistaa. Eli nää oikeille pelipaikoille. Loselso pistetään tohon, Kimmich alimpaan, ja Cruyffia pakko pelaa STtä, Ansu Fati vasenta laitaa. Onko kolom... No ehkä näin. Näin on varmaan paras, koska kolomoni kuitenkin se on nopea ja näin, niin se pystyy tuolla laidassakin antaa vähän honesti ja näin. Joo, semmonen video. Ei tässä varmaan mitään sen erikoisempaa enää oo. Että mä lopetan tämän oikein mainion videon tähän, että hei, kiirkot tämän videon, muistakaa painaa tykkäystä, tilata ja kommentoida. Nähdään ensi videon parissa, joka tulee varmaan aika lailla varmasti huomenna. Nähdään silloin, morjens.